No niin, moi. Täällä on erilaisia soittimia, tämmöisiä välitiloja, ja sitten tuolla on taiteilijoiden tiloja, ja tuossa on myöskin. Ja sitten tässä on myös taiteilijoiden tiloja, mistä ne työskentelee, aika isot. Ja sitten tässä on sosiaalitiloja, making a recording for a friend. Ja sitten täällä on keittiö, joka on taiteilijoiden keittiö, residenssivieraiden. Täältä löytyy sopimisharjoittelija, nukkuu. Ja sitten jengi on kirjoittanut nimensä tänne mukavasti. Siitä on kirjoitettu paljon lehdistössä, että miten hienoa. Kaiken näköisiä. Aika iso talo tuolla ihan päädyssä on sitten vielä yksi kämppä. Arteles Creative Center -toimisto. Ja kun tästä sujahtaa, niin tuolla on jääkiekkokenttä, joka on niiden hallinnassa. Lato on vähän autiona, toi on Pekan auto vissiin. Tämmösiä rojutaidetta. Mut tässä on siis tää taiteilijoiden puoli ikään kuin. Ja tässä on sitten toimiston puoli. Tuolla on sauna. Aika hyvät löylyt. Nää on ihan vierekkäin. Tuolla on autoparkkipaikka. Yhtiöllä on vissiin yksi vai kaksi autoa. Tampereella käydään usein. Ja sitten täällä mennään. Pekka ja Inga asuu tällä puolella. Ja tuolla puolella asuu sitten Teemu. Yhtiökumppani. Kissoja. Pekka. Superstar Ruuska. Hei, mulla on muuten sulle katalogi. Joo, vaitan, kun mä kuvaan Outelle. Ja sit tässä on tää tuleva galleriatila, joka nyt on työn alla. Totta kai. Mä selitän sille just, tää on nauhoitus. Ja sit Pekka on ite tehnyt nuo lamput. Ja hienot kaakeliuunit. Toimiiks nuo kaakeliuunit muuten? Ei vielä. Sit siinä on seinätilaa, mihin tulee valkoista. Tai tohon ei varmaan tule valkoista seinää. Mut tää on niinku galleriaseinää. Noin on galleriaseiniä. Ja sitten tässä on yleisö tulee tätä kautta sisään, tää on vielä kesken, mutta tosta ne sujahtaa ja tulee tänne komeeseen sisätilaan. Eli täytettävä on, tähän mahtuu mäkin jonkin sortin installaatio. Aika magia galleria. Tästä tulee hauska homma. Vai mitä, Inga?